Hello there, YouTube. Welcome back to another video. I'm sorry I haven't posted in a while. Last weekend I was a bit sick. I was a little under the weather, so to speak. And I've been busy. I was busy yesterday. I was hitting that grass touch. You feel me? I was hitting that grass. I was hitting that grass. That felt weird. I was hitting that grass touch. I've been touching grass more. The climates are warming up, even here in Finland. And if you didn't know, on the 1st of May, there's this Finnish holiday called Vappu. Um, Basically, you drink this drink that has to be brewed perfectly, or it turns into alcohol with raisins, called sima. Um, and you eat what are they called? Monkey. Jelly-filled donuts, we'll say. Um, yeah. So uh, I was gonna do a Vappu special, or like this is the Vappu special, but it's a bit late. Because I was busy on Vappu. I was outside for pretty much the entire day, and uh, I also happened to do a live stream on Vappu. Uh, that only one person attended, and I thank you, one person, for tuning in. If you're watching this, which I hope you are, um, and yeah, today we're looking at some Finnish memes. Don't worry, there's English subtitles in the video itself, so you don't have to understand Finnish. You can just read the subtitles. So yeah, I've wasted 2.5 minutes talking, so it's only right that we get right into it. Vittu Janne, miksi sä koko ajan Sä et opetella vielä itse kertaa. Mä haluan nähdä, kun sä flomaat. Joo. Äkkiä mun nauha loppuu pian, ei lopukaan. Ai! Voi juma! Voi juma! Voi vittu! Tulkaa auttaa äkkiä nyt vittu! Voi juma! Voi saatana vittu! Äkkiä vittu, mä oon ihan jäässä! Voi! Voi vittu! Mähän sanoin, että mä en vedä vittua enää kertaakaan. Voi juma! That's actually a classic meme, that one. Like, genuinely a true classic, a true staple in Finnish culture. Also, sanoin, että mä en vittu vedä uudelleen. He already did that once. Did he already do that and do it again? Just for the clip? Man. This is a crazy world we live in. Video on niinkin vitun yksinkertaisesta aiheesta kuin kaminan lämmitys. Meillä on semmoista pikkuhässäkkää tällä leirillä, kun meillä on 2 telttaa, 1 kipinä Mikko. Niin nää saatanan kuljun runkkarit ei osaa lämmittää meidän kaminaa. Ne tulee sinne telttaan, ne vittu, ne tekee tätä. Ne kilistää, teillä on varmaan tuttu tää ääni yöllä. Tähän herää vittu kaikki! Koko vitun teltta herää tähän kilinää. Ei me ollaan kuljusta, ei me osata vittu mitään. Vitun timanttiliiga saatana. Sitten ne tulee. Ja kattoo. Voi vittu, meillä on liekit on ihan vähissä. Ei mitään, lyödään sinne 2 ihan vitu isoa morkulaa. Sitten isketään ne morkulat sinne pönttöön, noin. Laitetaan morkulat pönttöön. Ja tyttää tosta vähän pikkupuuta. Noin. Meillä on ne morkulat pöntössä. Sen jälkeen isketään
tosta vähän tikkua avuksi. Isketään se kansi kiinni. Ei sitä voi näin hiljaa ottaa. Pitää laittaa se sekoikseen vittu. Koko voimalla siihen kaminan kylkeen. Noin, tolla lailla. Sitten vielä vähän herättyys. Noin, jumalauta. Ja sit kun on niin saatanan laiskoja, niin sieltä tullaan. Mennään sorkkimaan näitä ilmaottola-aukkoja. Voi vittu mä sano. Laitetaan pienelle. Ei, laitetaan suoraan vittu kokonaan kiinni, niin ei tarvittaa 40 minuuttia tulla tänne telttaan. Antaa jätkien palella vittu täällä. No niin. Ei mua hajota. Ei vittu ei yhtään. Mä oon niin vitun kyllästynyt tähän. Vittu! You know, I'm thinking we go through the best of the best in this one, like the all-time classics that every Finnish person should know. Yeah, that's the agenda for today. And I'll toss in some, some funny ones that I personally think are funny. Yeah. Kuvaa tulee. No niin, ja täällä sitten taas käntillä Jotain isoa kalaa olemme hakemassa. vedetään. Herra Jumala sentään. Herratkin on tähän kuuluttu appu, mutta ei me niitä Kato, mikä tarvitse. siika. Siikahan se siellä! Siika! No niin, ota siika pois. Nonni! Tuet kar... Ei jumalauta! 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Kato, Ei jumalauta! mulla on vaan sormuskakko sormessa saatana ja syvää. 2 kilon siika! 2 kilon siika! Jumalauta mikä mötkö! Mutta vittu tämä... Tulkaa kahtoo! Ei vittu! Stiff upper lip. Another classic of the classics. The 2 kilon siika. Simply amazing. Yeah, not much else to say. 2 kilon siika. Antti, terve! Terve. Sä lähit pelin mukaan sentään. Kyllä. Luoja kiitos, koska oikeastaan kukaan muu ei ole lähtenyt, niin saatiin sentään edes yksi soittaja tähän lähetykseen. Niin. Niin, kuka on kuvassa tai ei kuka, vaan mikä esine on kuvassa? Olisiko kirja? Ei oo kirja, ei oo Antti, kirja. Joo. No, nyt älä missään nimessä lopeta pelaamista, koska taitaa olla silleen, että sä oot ainut, joka siellä tällä hetkellä linjoilla on. Niin nyt pommita se kärkikymmenikko täyteen sun numeroita, niin me jutellaan tässä koko lähetys. Onko sulla stringit? Ai mulla? Niin. On, totta kai. Mustat? Nahkaset, semmoset punaiset. Okei, heippa. Joo, hei hei. Ei ollut kirja. Potti nousi 275 € ja luukku auki. No niin. Nää on näitä suoran lähetyksen suolia. Suolia! Kun suoran lähetyksen suola. Meillä on siellä Kimi, terve! Hallo. No, Mistäs päin Kimi oot? no kuule,
Helsingistä. Jaha, ihan lähimailta. Mä ajattelin, kun rähisee ja ratisee niin paljon, että sä oot jossain kaukana, no, mutta... on vähän huonot linjat. No ei se mitään. Hankitaan paremmat linjat noilla rahoilla. Mikä on kuvassa? No se on ihan selvä, toi on puuhöylä. Ei ole puuhöylä. No haista vittu sit. That was the first part, but you know, we still got some fucking classics to go through, so I'm just gonna look them up real quick. You know, the all-time favorites. You know, the usual, the Turos and the. Yeah, you'll get what I mean. Moi. Hei. Pieni kahvi. Tuleeko muuta? Tuonne vohvelitosta. 8 markkaa. Jaa niin. Mulla on kakku tämmönen iso seteli. Ja 1000. Annalle tonnin seteli. Eikö se ollut tonnin seteli? Tonni. Eikö mä antanut tonni? Anna sulle tonnin seteli. Anna sulle tonnin seteli. Tonnin seteli. Another classic. Everyone needs to know fucking kummeli. And every person, like not just the Finnish people, the fucking Americans, the fucking Russians, everyone has to know about tonni seteli. And just kummeli in general. Yeah. Moving on. Päivää motherfucking katsojat. En huomannut, että olitte siinä. Raikasta kesäpäivää vai kuinka? Onks nyt torstai vai keskiviikko? Torstai. Joo. Mä oon aina luottanut, tietsä, kesän tullen jäätäviin tuotteisiin, kuten jäätelö. Ja yksi erityinen jäätelö, mikä mulla on ollut aina lähellä sydäntä, on toi Mars jäätelöpatukka. Ja tänään mä ajattelin, että nyt pistetään elämä risaiseksi. Mä lähden Hyvinkään Lidl ja ostan sieltä Mars 9, not 6, but 9 pack. Ja kuinkas kävikään? Ajoin nimittäin 9 kilometriä. Tuotteet, jotka ostin. Leipää. Ketsuppia. 2 kappaletta Instant King Lee nuudeleita. Maku. Kana. Sitten saavuttuani pakastealtaalle. Löytyikö Mars-jäätelö patukoita? No vittu ei! Saatana perkele, mä oisin ollut mun Mars-jääteleitä! Mä oon 8 kilometriä! Ajoin! Ja mä en saanut mun jäätelöitä! Onks enää mitään järkeä missään? Mars-jäätelöpatukat 3,70! Vitu Snickers!
Näitä ei voi edes syödä! Vittu! Mistä mä saan mun marsjäätelöitä? Äiti! 6 marsjäätelöä! Muuten ei hyvä heilu! Vittu! Marsjäätelö! Marsjäätelö! Lasse, mitä nää on sun mielestä? Ei ainakaan marsjäätelö. No vittu ei! Oof. He was in those high notes. He didn't get his marsjätelös. He didn't get his fucking marsjätelö. Didn't get the 9-pack. Couldn't get the 9-pack. Oh shit. Yo. Anyway, I think we're going on to the next meme. Unless I find something funny as hell. But, you know, we're ending with a banger. Fucking Turo. Yeah. Sä et ihan vielä ole menossa esikouluun, mutta mitä sä tiedät siitä esikoulusta? Mitä siellä tehdään? Siellä leikitään ja välillä mennään ulos. No, mitä luulet, miten se eroaa se esikoulu tästä päiväkodista? Vai eroako mitenkään? Sillain. Mutta arvaa mitä. No mitä? Että me leikittiin yhden turkoosiliivisen aikuisen kanssa, niin se, joka on tossa, niin sen kanssa me leikittiin hurhaita. Mitä? Semmoista, että pitää ottaa kiinni, jos tekee näin, niin saa kiinni. Aha. No, luuletko, että esikoulussa leikitään myös semmoista leikkiä tai jotain samanlaista? Mutta Edwin on jo Lempoisten koulussa. Aha. Kukas se Edwin on? Joku sun kaveri niinkö? Se on meidän isoveli. No, onko se Edwin kertonut sulle, että minkälaista siellä koulussa on? Ei vaan me olemme käynyt iskän kanssa ja äitin kanssa joskus siellä. No, minkälainen se koulu on? Siellä on se on ryhmähaupuisto. Sen nimi on ryhmähaupuisto, koska siellä on semmoinen laskumäki, josta voi mennä sillä lailla, että niinku niistä semmosista niin siinä on semmoinen musta juttu, jossa voi seisoa. Niin sitten se laskee alas ja sitten kun on laskenut alas, niin se menee taas ylös. Se on semmoinen maakki. Eli kuulostaa aika hauskalta. Siellä koulussakin pääsee siis laskemaan mäkeä, niin kuin varmaan täällä päiväkodissakin. Mutta Sä oot 4 vuotta. Olisitko sä halunnut lähteä jo kouluun? mä en voi vielä, kun Edwin on nyt meidän isoveli. Ja sit kun me pojat ollaan tosi isoja aikuisia, niin sitten mä ostan ainakin crossimopo ja crossimopokypärän ja crossilasin siihen crossimopokkypärään. No niin. Ja sitten mä ostan myös crossimopon. Aha, eli selvästikin sä tykkäät mopoista kovasti. Ja myös ralliautoista. Ja silloin kun mä tuun tokana rallikuskiksi ja sitten tavalliseksi autoksi ja sitten poliisiksi. Ihan mun vika oli. Sit ihan mun vika kulkuneuvo on rekka. Aha. Sitten ja 17 on sitten päikynhoitaja. No niin. No luuletko, että siellä koulussa opetellaan semmoisia asioita, mistä on hyötyä vaikka rekan kuljettajana tai päikyhoitajana? Kyllä. No minkälaisia asioita koulussa opetellaan? Ruotsia tai jotakin muuta puhumista, niin siellä
Ja ruotsi opettajakoulussa pitää yrittää puhua ruotsia. Niin sitten kun myös ruotsipäikky on tän päikyn lähellä, se on sininen. Ootko sä kuullut, kun siellä puhutaan ruotsin kieltä? En oo. Osaatko sä itse sanoa mitään ruotsiksi? En osaa, mutta tämmöistä kieltä ainakin. French Grenadine, niin se on sian saksaa. Aha. Onko sitä täällä opeteltu täällä päiväkodissa? Mä oon opetellut sitä. Ja se mitä mä koko ajan puhun, se on sian saksaa, mitä mä osaan. Mä osaan vaan sian saksaa. Osaako sitä jotkut muut täällä päiväkodissa? Ymmärtääkö ne, kun sä puhut sitä siansaksaa? Kiva. Mä oon opetellut koko päivän puhumaan sian saksaa. Ymmärtääkö nämä muut, kun sä puhut sitä? Ymmärtääkö? Ymmärtää. Kokeillaanko? Sano jotakin siansaksaa. Niin toi tarkoittaa, että mua tulee hakemaan iskä. Ai jaa, no niin. Hyvä, hyvä. Hienoa. Kiitos sulle oikein paljon haastattelusta, Turo. Kiitos. That's all we have for today. I do hope you enjoyed this, late Vappu special. We had some banger stuff here, and now that I think about it, Turo kind of reminds me, of my little brother, except he can say his R's, like R. Not just the fucking. Sorry if you're watching this, which you probably shouldn't be, but sorry if you're watching this, brother. Yeah. Alright, that's everything I got for today. Leave a like, subscribe, comment down below what you thought of the video. Comment down below what you want to see me do next. Remember to go follow me on Twitch. Join the Discord. Both links are always down in the description of these long form videos. Not so much in my short forms, but in the long form videos they're always there. And without further ado, I declare this video over and peace out.